ei mitään muuta. Sebastian. Joo. 14 viikkoa Big Brother -talossa. Miksi sä haluaisit kokea vielä yhden viikon? No siinä on varmaan kaksi syytä, että niin kuin se toisi sitten niin kuin lisää mainosaikaa näille kristillisille arvoille. Sitten sen lisäksi saisin elää vielä yhden viikon näiden aivan upeitten ihmisten kanssa täällä. Mikael, joo. Sä oot varmasti jo finaaliviikolla, joko mietit mahdollista voittoa? Joo, se on ihan varma homma. Ei tota... Asukkaat, äänestys on nyt päättynyt. Käsiä. Kolmantena toista Big Brother-talosta häädetään. Ei paska oikeesti, ei vitsi, ei vitsi, mä hajoin. Sebastian. Vitsi. Hei. Ai, odotas. Oh, happy day, happy day. Tunneli. You washed my skin away. Yksi, viisi, neljä, kolme, kaksi, kuusi. Nähdään viikon päivästä. Anteeksi. Kiitos ja nähdään. Hyvä Sebastian! Kylmät koko kropas. Kylmät väreet koko kropas. En olisi kuvitellut, että Sebastian... En mäkään. Mä ajattelin, että se on meistä vika, joka lähtee. Mm. Kiitos. Mikä on fiilis tällä hetkellä? Tällä hetkellä
On siis valtavan hieno fiilis. Ja se, että mä oon saanut täällä 14 viikkoa, niin mä en vaan niinku oikeesti voi käsittää sitä. Oh! Mä en voi ymmärtää sitä! Siis tää on ihan mielen, tää lahjaa kaikki. Ja tää kokemus on ollut huikea, vaikka tää on ollut aivan tosi vaikea systeemi. Saiko Sebastian sun missioon toteutettua talossa? Itse asiassa varmaan, joo, paremmin kuin koskaan, en olisin kuvitellut. Että mulle Jumala on tosi tärkeä ja se, että niinku tässä maassa mun mielestä on ihan liian vähän niinku tuodaan sitä juttua esille, vaikka me ollaan niin kristitty maa. Kuinka paljon sua oikeasti harmittaa asteikolla 1-10 tällä hetkellä, että et päässyt finaaliviikolle? No varmaan niin kuin, tuossa loppuvaiheessa tuli sellainen fiilis, että niin kuin, jopa itse voisi haluta päästä sinne finaaliviikolle, niin kuin ihan itseni takia. Mutta ei, siis rehellisesti sanottuna ei hirveän paljon. Että mä tiedän, että nämä kaverit, jotka niin kuin jäi tonne, niin ne haluaa olla siellä paljon enemmän kuin minä. Ja se on vaan niin ja aamen. Aamen. Tuu Sebastian mun kanssa tänne monitorille. Katsotaan toi lopullinen. Oi Anika! Joo, pääset kohta moikkaamaan niitä. Tuu tänne näin. Katsotaan lopullinen äänestystilanne. Tämä oli käsittämättömän tiukka. Katohan! Kyllä vain. Sä olit kyllä johdossa tuolla aika useasti välillä, mutta tää loppua kohti sitten rupesi vaihtelemaan tää tilanne. Ja näin tässä kävit. Hyvin tiukille meni. Joo. Sä oot lyhyempi, mitä mä kuvittelin. Mä oon tosi pieni. Katsotaan Sebastian sun parhaita paloja talosta 14 viikon ajalta. Terve taas, mutta kuinka kauan? Siis en oo oikeesti koskaan sanonut, että en usko. Leivi hetki hänen hiuksillaan. Hei, mene muualle oikeesti. Ai, se oli noin lähellä. Minä imemään tai pyllyä, kun sieltä tulee kakkaa. Mitä sä sieltä luulet löytäväs? Oli ihan sikaoutoa nähdä niinku omaa munaa pitkästä aikaa. Mietin, että mä laukion 2 minuutissa, kun se on mulle niin uusi. Rakkautta ensisilmäyksellä. Ei ole. Jos mä en olisi uskossa, mä voin sanoa, että mä olisin harrastanut jo enemmän kuin yhden ihmisen kanssa täällä seksiä. Mistä te olette löytäneet tommosia paloja? Jos sä siihen tuut niinku mun eteen, niin sä alat pyllähelluttaa, niin mulla voi todennäköisesti muna alkaa seisomaan. Mä oon uskovainen, mä haluan kunnolla etsusaarnain. Paljastu härski Sebastian yhtäkkiä. Siis mä oon sitä mieltä, että seksuaalisuus on kaunis asia ja se on Jumalan suurimpia lahjoja ihmiskunnalle, mutta sitä pitää käyttää oikein. Ja nämä tilanteet, missä puhuin, niin puhuin avioliitosta. Joo. Mainitsin Sebastian tämän loppu vielä, että mikä on paras hetki talosta, mikä tulee mieleen? Joku yksittäinen, joko viikkotehtävä tai joku hetki? No se on itse asiassa tämä hetki, kun mä marssin tuolta tänne, eli nyt se kaikki on takana päin. Okei. Okay. Everyday.fi-sivustolta pystyt lahjoittamaan Sebastianille arkeenpaluu rahaa. Ja sup.fi kautta Big Brother, sieltä löytyy ohjeet, että miten sitä arkeenpaluu rahaa oikein lahjoitetaan. Kiitoksia Sebastian hirveästi, että olit mukana. Olet suuri persoona ja olit piristämässä meitä kyllä 14 viikon ajan. Ja Sebastian lähtee nyt aarilloon punaista mattoa pitkin. Sinne voi mennä morjestelemaan. Joo. Kiitoksia paljon ja okay. Nähdään. Moi.